lisää leijonamiehistöä saapuu tänne. Otetaan Janne Niskala haastatteluun, eli ihan rohkeasti tänne vaan antamaan pieni kommentti eilisestä 0-1 tappiosta. No ei mitään. Hyvä taistelupeli, mutta ei saatu paikoista maaliin. Perusselitykset. Mistä toi johtuu, että suomalaisilla on, ei aina, mutta välillä niin pientä maalitekoongelmaa? No en mä tiedä, kai se vähän ehkä itseluottamusta sitten suoraviivaisuut vaaditaan niihin maalipaikkoihin ja enemmän vaan vetoi. Se haluttu ylivoima ei toiminut eilen. Jossain määrin ainakin Jori Lehterä sai yhden ylärimalaukauksen, mutta muuten vähän tökki. No joo, siihen alkuun oli varsinkin aika semmoista räpeltämistä se kiekon kanssa ja ei tullut tosiaan laukauksia, mutta sitten loppukohde parani ja parannetaan huomenna. Niin, mitä lääkkeitä huomiseen tsekkikamppailuun? No ei, näitä perusasioita, sama taisteluilme kuin oli eilen ja ylivoimakuntoon ja sitten 5-5 vastaan suoraviivaisesta maalille. Eilen taas huomattiin se, että maalivahteihin voi aina luottaa ja Petri Vehanen pelasi tosiaan hyvä ottelu. Kyllä, että maalivahtipeli on ollut jo ties kuinka monetta vuotta niin hyvällä tasolla ja niin nähtiin eilenkin, että hyvä peli. Vapaa päivä tai ainakin aamutreenien jälkeen, eli onko mitään pientä iltatoimintaa suunnitteilla? No ei varmaan mitään ihmeellistä, että mennään nyt hoitaa reeni eka pois ja aletaan keskittyä huomiseen matsiin. No niin, tsemppii siihen. Joo, kiitos. Moi. Suomen joukkueen paras pelaaja eilisessä 0-1 tappiottelussa Venäjää vastaan oli veräjänvartija Petri Vehanen. En nyt halua onnitella pelistä, koska 0-1 tuli kuokkaa, mutta kuitenkin 26 torjuntaa ja yksi maali meni selän taakse. Minkälainen oli ottelu omasta mielestä? No se ei ollut ihan perus Venäjän ottelu. Mun mielestä pelattiin joukkueena tosi hyvin, että puolustettiin ja vastustajan ihan sellaiset pahimmat paikat oli yhden käden sormissa. Että niin yleensä Venäjän pelit on paljon hikisempiäkin ollut. Alkoiko siinä, mitä pitemmälle ottelu meni, niin punteessa tutisemaan, kun tilanne oli 0-0 ja ensimmäisen maalin merkitys kasvoi? No ei itse asiassa. Että kyllä nyt KHL on itse asiassa aika vähän maalisia pelejä, niin on tavallaan tottunut siihen, että pelit on aika tiukkoja loppuun saakka. Niin ja kummallakin maalivahdilla oli myös paljon tuuria eilisessä ottelussa. No joo, sitä vaatii aina, että ei kuitenkaan ilmaa sitä tuu toimeen. Jääkiekko on joukkuepeli, mutta voiko maalivahti olla tyytyväinen ottelun jälkeen, jos torjuu yli 95% torjuntaprosentilla ja ottaa melkein kaiken kiinni, yksi livahtaa selän taakse? No joo, noin prosentit on aina vähän sellaisia, että ne ei kerro koko totuutta, että semmoinen kokonaisuus ja eilisesti nyt jäi semmoinen ihan ok fiilis niin kuin kokonaisuutena. Että. No anna oma arvosana, tai anna arvosana omasta ottelusta eilisestä. No en mä tiedä oma, mutta mun mielestä me pelattiin ihan semmoinen ysin peli koko joukko. Tänään pitäisi sitten allekirjoittaneen lähteä ujuttaa 5 rankkarista ainakin yksi sisää Kari Rämöä vastaan. Kerro mulle vähän, mitkä olisi tällaisessa rankkaripaikassa niin Kari Rämö heikot kohdat. No nyt se kuuntelee tuolla, mutta mä lähtisin melkein Forsbergia yrittää siinä ensimmäiseksi. Eli siis kroppaa vasemmalle puolelle ja oikealta puolelta mailalla yhdellä kädellä tökkäys sisään. Kyllä näin. No niin, pitää katsoa, että riittääkö taidot siihen. Ei muuta kuin tsemppii jatkopeleihin, huomenna varmasti sitten vaan availet luukkoa, mutta onhan sekin varmaan ihan kiva homma. No pääsee katsoa hyvää jääkiekkoa. No nimenomaan. Siinä oli pojilta kommentteja eilisestä, mutta kyllähän täällä Hartwall Areenalla tapahtui eilen jotain todella suurta ja merkittävää, vaikka Suomi tappion kärsikin. Legendaarisen suomalaisen jääkiekkoilijan Raimo Raipe Helmisen paita numero 14 hinattiin Hartwall Areenan kattoon ikuisiksi ajoiksi. Paljon onnea Raipe, ihan finaalissa ohjelmasarjan tiimi haluaa onnitella sinua. Kotimaani ompi Suomi, Suomi armas synnyinmaa.